joku voisi kutsua tää konkurssiksi, mutta joku varmasti kysyy, että miksi toi mönkien kyleillään. No meillä loppuu tilaa. Se ei ihan näytä, että siinä olisi 2 vehettä, mutta siinä on 2 vehettä. Ja meillä on luuttia. Joo. Ei muuta kuin hitsaa. Eli siis pläni on se, että me otetaan moposta moottorimönkiä, koska mopossa on mönkiä alkuperäinen moottori. Tehdään mönkiästä tänään valmis peli. Ja toi moottori tuossa, niin siinä on lohkovikainen, niin tehdään siihen moottori myöhemmin. Mutta eka toi mönkiä ja mennään kylille. Niin kuin viimeksi. Mutta saa sen, kun saattaa kestää vähän kauemmin vaihtaa moottoria ja voi vittu ne, mistä me saadaan öljyä. Mikä kauppa on auki? Tää kysellä, mistä saadaan oilia koneeseen. Mutta aletaan nyt purkamaan ja asentaa. Toinen. Nyt tulee konkurssietket. Se vähän vettää hiljaiseksi ja jotenkin vähän jännittää, että onnistuuko tämä meidän homma. Siis tämä ja tuolla, nämä ei ole pitovehkeitä. Nämä pitää myydä ja saada rahaa. Flippihommia. Eli siis, meillä on tässä edessämme Qashqai Wild HP 4,5. Vuosimallista ei nyt tietoa, mutta sen saa kyllä selville. Sitten täällä meillä on tämä pyörä. Täällä on myös vähän muuta romua ja heppo. Ja niin tämä on Qashqai Enduro 450 2009. Eli antako tuo hämätä tähän vai eri pyörän katteet laitettu. Joku Qashqaiin nelipokki. Se on vielä vähän mysteeri, että mikä malli tämä on, kun takaruudussa lukee SM ja FR ja sitä, niin semmonen sekasoppa. Mutta pakko tähän alkuun sanoa, että nämä on edelläkävijöitä. Nämä on ruiskuja. Ruisku, sähköstartti ja myös kiksi. Mitähän muuta hienoksia näissä oli. Tuossa toisessa on niinku kampiaksi oli asentotunnistinkin ja siis nämä on niinku, siis kasvot on ihan oikeasti huippuvehkeitä. Ollut niinku pitkään. Iso etulevy vakiona. Että nämä on ollut niin edelläkävijöitä. Jos miettii Kotaria. Kotari ekana 4-tähti ruisku, mitä tuli, niin oli 12 vuosimalli. Vai 12 tai 11. Ja näitä on ollut jo 2000-luvun alussa. Mutta joo, no siis harvinainen pyörä. En löytänyt mitään tietoa, että olisi Suomessa ollut myynnissä. Vieläkin tuo malli on vähän epäselvä, mikä se on. Se vähän kertoo siitä, että näitä ei ihan joka penällä oo. Ja sitten nyt tulee, joku saattaa vanhasta videosta olla silleen, että mutta hei, sulla piti olla Suomen ainut. Tämä on nelipuokki, ei 300. 300 on mulla edelleen Suomen ainut, kunnes toisin todistetaan. Pohjoismainen ainut, kunnes toisin todistetaan. Mutta nyt voisi sanoa, että ollaan tämmöisiä keräilijöitä. Nämä on harvinaiset vehkeet. En tiedä, onko muita Qashqailla enää. Mutta no, mä ainakin omistan niissä nyt 3. Niin niitä tuskin hirveän monta enää on jäljellä. Ja eli mikä tämän tarina siis on? Mä näin tämän rullaavana foorumilla. Ja sitten mä heti innostuin, että hinta tuli 500 €. Mä ajattelin, että herran jumala, ei nyt 500 € voi pyytää. Tietenkin se oli ilman moottoria. Että niinku, siinä olisi ollut niinku tankkipenkki, nuo sivuhommat, sähköt ja ruiskut saanut mukaan. Pelkästään raaka moottori olisi puuttunut. Mä aloitin heti viestiä, että joo hei, milloin sen saa hakia, että mulle passaatte. Se on ihan hyvä hinta. Että 500 € tästä halpa. Niin hän sanoi, että joo, hän saa hakea, että hän on reissussa viikon päästä. Mutta sitten sinä viikon aikana, kun se oli siellä reissussa, se alkoi kauppaamaan pyörää. Että hei, haluatko ostaa ton pyörä samalla? Ja sitten moottoreita ja näitä. Mä ajattelin, että en mä nyt tiedä, että siinä on aika paljon rahaa. Niin hinta alkoi eka tosi korkealta. Mä en kerännyt edes tinkaamaan. Missään vaiheessa, en edes paikan päällä edes tingannut.
Mä sitten itse puottelin sitä hintaa, kunnes mä olin siihen tulokseen, että no, otetaan sitten riskiä, kai ne voi sitten ostaa. No, nyt ne on sitten ostettu ja nyt on vehettä. Ja sitten tarina näillä vehkeillä on se, että tuo pyörä, niin sen moottori, onko tämä vähän sen moottori tähän näin, niin mä vähän näytän. No niin. Tässä on sen pyörän alkuperäinen moottori. Nämä moottorit ovat siis hieman erilaisia. Niin, äkkiseltä se näyttää, että MG-koppa kiinni ja Venäjä-koppa kiinni ja menoksi. Mutta! Kukkuu! Kukas se siellä? Siihen ei hirveen moista insinööritaidonnäytettä tarvi, että tunnistaa, että tossa on vikaa. Eli mikä se tapa on mahtanut läpi? Tasapainoakseli on tullut holvista läpi niin sanotusti. Että siellä on niinku kampiakseli ja mäntä ja pytty ja nämä näin pitäisi olla ehjät. Ja eiköhän ne ole. Tuossa kammen vieressä on joku ratas, niin se on ottanut hittiä. Mutta nämä lohkot on ihan siis roskaa. Ja siis oli, kaveri sanoi, että mä vedin vauhtipurnista vetelin tossa ja sitten yhtäkkiä hirveä pamaus kuului ja se oli vielä käynnissä. Ja sitten katteli myöhemmin, että joo tosiaan öljypihalla ja lohkosen räikä. Napista sammuksia ja ettei tule enempää tuhoja. Ja meillä tässä nyt on ongelmana se, tietenkin mikä aina tulee näissä harvinaisemmissa vehkeissä, että mistä saadaan osia. No, osat saadaan käytettynä. Lohkot, ne saa olla käytetyt, sillä ei ole merkitystä, mutta se, että mistä me löydetään ne näihin harvinaisiin rutkuihin. No, se pitää selvittää. Oltavasti eBaystä tai sitten erikseen Gasgas-foorumilta. Näistäkin näkee eroavaisuuksia heti, että tämä startti on täällä ja tuossa se on tossa ja menee kaikkia öljylinjoja. Että eroja on, samanlaisuuksia on kanssa. Mutta se on silleen kiva tietää, että miksi, että tässä on eroja tässä koneessa, koska se tekee tästä vielä enemmän ainutlaatuisemman tästä mönkien moottorista. Mönkien moottori, pyörän moottori. Ja sitten mönkiä hän osti sen takia, että hän nappasi siitä tuon mönkien moottorin siihen pyörään. Ja se oli siinä pyörässä kiinni ja menossa paikoilleen. Mutta me halutaan tuo mönkien moottori takas mönkiään, että se on alkuperäinen. Ja kun se on alkuperäinen, hyvässä kunnossa, se meinaa paljon rahaa. Mutta kysymys herää, että toimiiko tuo moottori? Omistaja oli tosi hyvä tyyppi. Mukava oloinen ja näin. Mutta vaikka ne on mukava olosia, niin siellä saattaa olla, että ne ei pidä ihan kaikki hommat paikkaansa. Joten Heikki meni jo silloin koulua, mutta mä oon työtön, niin mä laitan noin kaikki kiinni tähän mönkkäriin ja toivon, että saan sen käyntiin. Jos en saa käyntiin tai kuuluu jotakin kilikolinaa ja näitä, niin sitten tiedä, että ollaan aika pulassa. Että sitten tässä tulee aika paljon, monta euroa tulee tappiota, jos tuo moottori on viallinen. Mutta hän sanoi, että hän oli sillä ajanut tässä mönkiässä ja alkoi laittaa tuohon pyörään kiinni, mutta hän ei niistä saanut sitä tehtyä loppuun ja myi nämä nyt minulle. Mutta aletaan laittaa koneita tuohon mönkiään. Tämä menee itsekin hirveän sekaisin, kun kello on kuitenkin niin paljon ja kaikkea. Mutta minä haluan tuon käyntiin, minä haluan ajaa sillä tänään. Koska muuten minä en saa nukutuksi ja minua alkaa ahdistaa. No, nyt 3 kuukautta myöhemmin, vähän alle, 2 kuukautta myöhemmin, niin tämä nyt toimii, sillä on ajettu, se on näkynyt parilla videolla. Käytiin tällä Oulun Mopomeetissäkin, käykää katsoa se video, jos ette ole käynyt katsomassa. Ja siis tämän kasaaminen oli tuskaa. Tuohon moottoriin menee niin monta kiinnikettä ja mä tein sen yksin. Niin siinä kanssa oli ongelmaa. Mutta siis nyt oli tähän mennessä rehellisin kaupan myyjä, ketä oli. Joka ikinen asia piti paikkaansa. Ne kilometrit paljon tällä vehkeellä on ajettu, se moottori toimii. Ei ollut edes mitään ylimääräisiä niin vikoja. Aina tulee jotakin, jos ostaa projekteja ja vielä 2, että joku unohtuu.
Mutta siis ei ollut. No okei, yksi oli. Etujarru ei toimi. Puristi rikki. Ei vakavaa. Tiivistet sinne ehkä 30-40 euroa. Ja sitten se meidän moottoripyörä, niin sitä me ei nyt korjata, vaan se myydään projektina eteenpäin. Ja tämäkin on nyt myynnissä. Niin tähän voi tulla nettimotoideitä, niin kun tulkaa ostaa pois, niillä ei enää ole paljon hintaa tai näin. Ja niin. Tässä saattaa tulla ajovideota, en lupaa mitään, mutta voihan komia näkyy, kun näitä on nyt 2. On ne vähän erinäköisiä ja tämä on minun baby. Tämä on vauva, tätä ei myyä. Mutta tämä myyään, kun tämä ei ole siis 100% minun. Me otettiin nämä kaverin kanssa puoliksi, Heikin kanssa. Joo, tämmönen video. Mä oon nykyään keräilijä. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään ensi videossa. Se on moro.